Laulajan eväät podcast on saanut ensimmäisen vieraansa. Hän on Kirsti Autio, hiljaisen harmonisen laulun taitaja ja opettaja. Kirsti on laulunut muun muassa Voxi lentii -yhtyeessä ja opettaa nykyään harmonista laulua Kotkassa. Mä olen Riikka Hänninen ja mä jututin Kirstiä yhtenä keväisenä aamuna. Aloitetaan siitä, että sulla on nyt aikamoinen pitkä tarina takana tässä jo. Paljon elämää ja hyviä vuosikymmeniä, niin kerro vähän siitä, että minkälainen se on ollut se sun laulupolku, laulullinen polku. Niin, että jos lähdetään ihan sieltä lapsuudesta asti, no vai, niin se, joo, ihan näin, niin se määräävä tekijä kyllä siinä on ollut se, että mä oon ollut sellainen laulavainen lapsi. En laulanut pelkästään kotona, vaan sitten äiti kuljetti mua. Hän kuului marttoihin ja marttojen kokouksissa kirstityttö sitten lauleli siellä ja muissa tällaisissa pienissä tilaisuuksissa. Että se oli aina niin kuin luontevaa. Ja mä muistan, että mä en koskaan jännittänyt laulamista. Murrosiässä, niin sitten mä aloitin Helsingin konservatoriossa. Ja siellä mulla oli aivan ihana opettaja. Ja sitten kun tuli aika, että mä sanoin, että nyt mä pyrin Sibelius-akatemiaan, niin hän sanoi, että älä nyt turhaa sinne pyri, että täältä sä saat ihan samat edellytykset. Mä pidin pääni, mä sanoin, että mä haluan. Mikä se oli, mihin sä siellä pyrit? Siis silloin oli 3 osastoa, oli yleinen osasto, koulumusiikkiosasto ja kirkkomusiikkiosasto, ja mä pyrin tietysti yleiselle osastolle ja laulu pääaineena. Joo. Ja siellä tuli ensimmäiset ongelmat vastaan. Joo. Äänelliset ongelmat. Ja kyllä mä sen kahlasin läpi. Ja pääsin sieltä ihan kunnialla poiskin. Mutta vähän sellainen olo, että mulla oli hirveästi tietoa laulamisesta ja mitä nyt kaikkea siellä olin oppinut, mutta mä en osannut käyttää. Mä en osannut soveltaa niitä itseeni. Ja siinä mielessä tietysti oli ihan onnellista, koska sitten niin laulupedagogiikan luennolla, niin siellä käsiteltiin tätä fysioakustista tuolia, joka oli silloin kehitysvaiheessa. Petri Lehikoinen toi semmoset puulaatikot sinne ja sieltä tuli sitten tätä matalataajusta värähtelyä, hän kertoi tästä ja siinä yhteydessä hän puhui professori Resnikovista. Yegor Resnikov, ranskalainen tutkija, opettaja ja laulaja, joka on perehtynyt muun muassa varhaisgregoriaanisen laulun suulliseen perinteeseen ja luonut laulutavan, jota Suomessa kutsutaan esimerkiksi nimellä harmoninen laulu. Harmonisessa laulussa lauletaan pitkiä vokaaleja, laulut etenee hitaasti ja lempeästi. Äänessä kuunnellaan siinä kuuluvia ylä- tai osasäveliä, tunnustellaan eri vokaalien resonanssia kehossa ja etsitään yläsävelsarjaan perustuvia mikrovirityksiä. Resnikovin käyttämät laulut ovat usein pieniä lauluja sieltä varhaiskristillisestä perinteestä, mutta myös kalevalainen perinne on kiinnostanut Resnikovia ja hän on ottanut sieltä vaikutteita ja tehnyt Suomen kansan perinteeseen perustuvia lauluja. Resnikov on käynyt säännöllisesti Suomessa pitämässä kursseja ja konsertteja jo vuodesta 1984. Mutta sitten vielä kuluti, että aika monta vuotta ennen kuin mä ensimmäiselle kurssille, Resnikovin kurssille, menin Valamoon. 1989. Mä olin suoraan sanottuna, mä olin niin järkyttynyt
oppimasta, niin mä melkein paruin sen viikonlopun. Mitä se, mikä siinä oli? Niin... No, se mullisti niin kuin kokonaan ja se järkytys siitä, että hyvät ihmiset, mä olen korkeakoulutasolla opiskellut musiikkia, äänenkäyttöä, laulua. Mä en ole koskaan kuullut tällaisesta. Mitkä ne oli ne löydöt, mikä sua niin kuin mullisti? No, kehoresonanssi oli semmoinen, että hyvät ihmiset, että mä tosissaan resonoin tällä lailla. Kyllähän mä olin joskus kokeillut sitä, mutta että se oli näin niin kuin... se oli näin kokonaisvaltainen ja semmoinen totaalinen juttu. Ja tuntee sen äänen resonointi itsessä ja sen vaikutukset. Joo. Ne oli aivan huikeet. Ja se tila, mihin niin kuin itse pääsin sillä sen kaltaisella niin kuin lähestymisellä ääneen. Niin, ja sehän on myöskin... Niin kuin... Huikea kokemus se, että siellä on iso ryhmä, joka tekee pitkää, hiljaista, hellää ääntä, pitkiä vokaaleja. Että sehän on ihan niin kuin, että mä muistan, että kun mä olin 10 vuotta myöhemmin siellä ensimmäisellä Rechnikovin kurssilla, niin että se oli jotakin aivan huikeaa niin kuin mulle se kokemus siitä, että se on joku sellainen niin kuin valtameri, joka kyllä vaan siellä jo jatkuu ja jatkuu. Joo. Meitä oli joku 30-40 ihmistä ja todella kaikki teki. Joo. No, sitten tuli tietysti nämä yläsävelet ja se oli vielä enemmän sellainen, että ihmisen äänessä on tällaista. Miksi mä en ole koskaan tiennyt siitä? Mä olin melkein niin kuin kiukkunen. Joo. Että siinä musiikin teorian oppikirjassa, minkä minä olen lukenut laitoksessa, siellä sanottiin, että soittimista voi sitä kuulla ja ihminen voi kuulla ehkä 7 ensimmäistä yläseveltä ja näin. Mutta siitä, että niin kuin ihmisen omassa äänessä niitä voidaan vahvistaa. Ja ei edes puhuttu, en ainakaan muista, niin kuin eri kulttuureissa, missä käytetään tämmöistä yläsevellä. Tietysti sitten tähän lauluun itsessään niin kuin muusikkona mua kiehto tämä musiikki. Et se ei ollut pelkästään tätä ääntä ja sen vaikutusta, vaan että siihen kuulut nämä laulut. Sitä semmoista vähän arkaista vanhaa. Joo. Vanhaa laulua, että se kiehto. Ai niin, tämä modaalisuus oli myös yksi asia, mikä oli niin kuin äärettömän kiehtova. Moodit. Varhaisgregoriaanisessa laulussa käytettyjä sävellajeja, joiden viritys poikkeaa nykyisestä tasavireisestä pianovirityksestä. Eri modeihin liitetään myös erilaisia mielentiloja ja lauluja. Siis tämä, että me eletään tässä tasavireisyyden länsimaisessa musiikki- tai ääni- tai miksi tätä sanotaan maailmassa, niin mulla on sellainen kokemus, että se modaalisuus pitää joka kerta löytää. Minusta G-moodin ja F-moodin välinen ero, niin se on äärettömän hyvä, koska jos sen soittaa pianosta, niin sehän kuulostaa periaatteella ihan samalta. Lähdetäänkö F-moodista? Ja sitten G-moodi. Haastavaa kaiken kaikkiaan on tällaisessa hiljaisessa laulamisessa se, että kun se vaikuttaa meihin, jokaiseen siinä ryhmässä olevaan, mun kokemus on siitä, että me ollaan hirveän auki, niin sellainen keskinäinen kunnioitus ja luottamus niin on äärettömän tärkeä ja myös varsinkin niin kuin ohjaajalta, niin on ensiarvoisen tärkeää, että hän ottaa tämmöisen asian huomioon ja lähtee niin kuin puhtain sydämin. Ja sitten kun sen hiljaisen äänen niin kuin saa toimimaan tai niin kuin itsessään se soi ja näin,
niin laulaminen helpottuu ja puhtaus on paljon parempaa ryhmässä kuin se, että jos lauletaan voimakkaammin. Ja sitten tämä koko se tunnelma, missä ryhmä on ja lauletaan hiljaa, niin se on niin herkkää ja käsin kosketeltavaa ja se on semmoinen se yhteinen kokeminen siinä. Joo. Niin se on hurjaa, ihanaa. Niin se on. Se on minusta tietenkin ihana asia, että tätä lauletaan Suomessa niinkin paljon, että eri kaupungeissa on ryhmiä. Et mä luulen, että tai olen ymmärtänyt, että Suomi on lähestulkoon ainoita maita, missä Reznikov on käynyt opettamassa, jotka ovat jatkaneet näitä ja missä se on levinnyt. Joo. Ja jokaisella oma lähestymistapansa tähän. Niin, sitten on kaikki synnytyslaulut ja mitkä kaikki hoitavuudet on siellä. Että niin kuin monella tavalla tämä on ja monelta niin kuin suunnalta tätä lähestytään ja toteutetaan. Joo, kyllä. Se on hieno juttu, että sieltä vaan, niin laitan linkin tuonne alle. Kyllä. Ja tähän, että pääsette niitä etsimään, niitä harmonisen lauluryhmiä sieltä omalta, niitä on kyllä. Aivan. Ja sitten se, että tämä laulutapa, niin se ei mitenkään sulje pois muita laulutapoja. No ei tosiaankaan. Niin. Jos ajattelee, että mäkin laulan ihan siis kaiken maailman. Mä laulan niinku rockia, jos mua huvittaa. Mä laulan särölaulua, jos mua huvittaa. Mutta mua huvittaa myös laulaa tätä hiljaista laulua. Että se ei mitenkään niinku turmele mitään, ei. Eikä se ole pois mistään. Näin on. Se on yksi rikkaus lisää siinä koko jutussa.